Nyt oot ready. Joo. 3, 2, 1 ja mennään vasen koo. Oikee helppo, vasen helppo, nyppy. 350. Nyppy 100. Vasen täys pitkä 100. Nyppy 100. Jarru vasen eri ja oikee eri. Ja vasen koo 150. Vasen eri plus jatkuu vasen eri. Jatkuu vasen eri 5. Nyppy heti vasen koo 5. Vasen eri ja oikee koo 200. Oikee lyhyt, vasen eri pitkä ja oikee eri 250. Vasen lyhyt, jarru, nyppy, heti oikee koo alas. Vasen helppo, 5. Vasen eri ja oikee eri. Se ihme urjaan, se heitteli ihan mitenkä se tuli Niin. välillä Mutta ampus. kun tää kato, tää menee tälleen koko ajan, tähän alas vittu, vaikka mä Niin. tää vittu mitenkä taittelisin perkele. Teepä sillä tavalla, että vaikka se kuuluu, menee sieltä alas, niin puhut vaan silti, kyllä mä sen verran kuulin tästä. Joo, no vasen eri ja oikee eri 5. Oikee eri plus ylös ja vasen eri nyppy 250. Vasen lyhyt 5. Vasen eri ja oikee eri kirraa 200. Vasen koo ja oikee eri 5. Oikee koo, nyppy 5. Oikee eri jatkuu, oikee eri jatkuu, oikee helppo 150. Oikee. Elikkä oikee koo ja vasen eri plus. Ja